Miksi merkitystä keskustelulla ei oo? Miksi näkyvyyttä saa vaan leijoin? Miksi sulla on mobiilidata päällä? Sun pitäis noita akkuja säästää. Jos sanat on käytetty, miksei niitä uudelleen käyttäisi? Jos on sanottavaa, miksei naamansa muille näyttäisi? Valkuva muisti sen verran täynnä tyhjiä kasvoja, et myötä hävettää. Niin paljon tyhjää, niin monta tyhmää. En tiennyt missä oli sysmä, on kaikenlaista ryhmää. Oli jo aikakin suunnitelmanne hiljentää. Miten käy edes mielessä julkisesti nöyryyttää? Rikoin jään, sillä käyttäytymismalli oli kaduilla vilkaista silmiin. Olla vaiti, olla näyttämättä katumusta, puhun susta. Pitikö esiintyä sitten oikein Suvinlahdessa asti ja pitikö siitä joen suvussa lapsi jo aikaa sitten kadonnut tahti, jo kauan sitten mennyt kahti. Sustakin kuuli jo niin paljon juttui, et pitäisikö kohta rehtorille kertoa. Olit koulukiusaaja, nuorisorikollinen pahimmasta päästä. En teitä helpolla päästä, olitte tietoisia lähinnä säästä. Hyvä jos edes siitä. Kirjoitin ruokakuntani vuokralle opiskelija-asuntoon. On teissäkin potentiaalia. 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 Kiitti. Nyt riitti.